Eräänä kesäisenä päivänä tilanne kuitenkin muuttuu. Pienikokoinen hauki on onnistunut nousemaan matalikkojen yli aina virran yläjuoksulle asti. Tämä on luultavasti hauen toinen kesä, mutta pienestä koosta huolimatta se on jo tehokas saalistaja. Suvanto on nyt sen valtakuntaa ja kaikki sitä pienemmät kalat ovat tästä eteenpäin vaaravyöhykkeessä. Hauki on rakenteeltaan tyypillinen petokala. Sukkulamaisen, tasasoukan kehon evät ovat keskittyneet takaosaan, antaen kalalle suuren potkuvoiman. Hauki hyökkää vain liikkuvan saaliin kimppuun, ja sen silmät ovatkin kehittyneet hyvin tarkkanäköisiksi. Hajuaisti on sille melko tarpeeton ja siksi heikosti kehittynyt, toisin kuin useilla saaliskaloilla. Särkikalat tarvitsevat hajuaistia ensisijaisesti ruoan etsimiseen, mutta myös vaaratilanteissa siitä on joskus hyötyä. Hyökkäyksen kohteeksi joutuneen särjen kehosta liukenee veteen eritettä, eräänlaista kauhuainetta. Kun toiset kalat haistavat sen, ne pakenevat kauhun vallassa. Hauen saalistusstrategia perustuu nopeaan hyökkäykseen. Kirkkaassa vedessä hauki voi nähdä jopa 15 metrin päähän. Voidakseen arvioida tarkasti etäisyyden, hauen on saatava saalis molempien silmien näkökenttään. Niinpä se pyrkii kääntymään suoraan sitä kohti. Sopivalle etäisyydelle päästyään hauki syöksähtää koko voimallaan uhrin kimppuun. Hauen kauniin kirjava väritys auttaa sitä naamioitumaan lähes huomaamattomaksi pohjakivien tai rantakasvillisuuden sekaan. Siellä se viettää mielellään pitkiä aikoja liikkumattomana uutta saalista odotellen. Kuohuavan ja pyörteisen liikkeen ansiosta virran veteen sekoittuu runsaasti happea. Riittävä hapen määrä on perusedellytys kalojen hyvinvoinnille. Hengittäessään kala imee vettä suuhunsa ja puristaa sen pään sivuilla olevien kiduskansien kautta ulos. Tällöin vesi kulkee suussa sijaitsevien kiduksien lävitse, jotka ottavat vedessä olevan hapen talteen. Kaikilla kaloilla hapen tarve ei ole yhtä suuri. Esimerkiksi hauki ja särki tulevat toimeen selvästi pienemmällä hapimäärällä kuin ahven. On kuitenkin eräs kalalaji, joka voi selviytyä jopa täysin hapettomissa olosuhteissa. Järvien lisäksi Suomessa on lukuisia pieniä, soisen reunuksen ympäröimiä lampia. Umpeen kasvaneiden lampien vesi ei juuri pääse vaihtumaan, ja siksi veden happipitoisuus saattaa olla hyvin alhainen. Tällaisissa olosuhteissa viihtyy usein vain yksi kalalaji, mutta se onkin varsinainen mestariselviytyjä. Ruutanat näyttävät viihtyvän mainiosti pienten lampien mutaisissa vesissä. Kesäaikana ne kartuttavat ahkerasti ravintovarastoa talven varalle. Samalla niiden maksaan kerääntyy glykogeeni-nimistä ainetta. Talvella jäätyvien lampien happitilanne huononee entisestään ja saattaa loppua kokonaan. Ruutana pystyy kuitenkin tuottamaan happea maksaan varastoituneesta glykogeenista. Vaikka lampi jäätyisi pohjaan asti, mutaan kätkeytynyt ruutana kykenee selviytymään hengissä jopa 5 kuukautta.
Suomalaisiin vesiin ruutana on kulkeutunut alun perin ihmisen tuomana. Sen suurehkot, pyöreäreunaiset evät poikkeavat muodoltaan muiden suomalaisten kalojen evistä. Ruutanan ulkomuodossa onkin jotain kummallisen tuttua. Ruutanalla on sukulaisia paremmissa piireissä. Ihmisen lemmikiksi jalostettu kultakala on sen läheinen sukulainen. Jos kultakalalta itseltään kysyttäisiin, se ehkä kiistäisi sukulaisuuden tähän mutaisten lampien asukkiin. Lähempi tarkastelu kuitenkin paljastaa, että yhdennäköisyys näiden kahden kalan välillä on ilmeinen. Loppukesän aikana hauki on verottanut ahkerasti Suvannon kalakantaa. Syksyn edetessä loputkin kalat siirtyvät järveen odottamaan talven saapumista. Kuten maalla, myös vedessä talvi on ankaraa aikaa. Emme ehkä tule useinkaan ajatelleeksi, ettei leutotalvi ole veden alla eläville kuitenkaan helpompi vaihtoehto. Vedellä on eräs ominaisuus, jonka ansiosta kalat voivat selviytyä talven yli. Vesi on raskaimmillaan, kun sen lämpötila on +4 astetta. Tämän asteinen vesi painuu pohjaan ja järvi jäätyy vain pinnasta. Samalla jään alle varastoituu melkoinen määrä lämpöä. Leutoina talvina vapaana lainehtiva vesi pääsee kuitenkin sekoittumaan, jolloin se kylmenee paljon syvemmältä, tehden kalojen olon entistä tukalammaksi. Jääpeitteen läpi hohtava kevättalven aurinko tuo ensimmäisen aavistuksen vuoden ajan vaihtumisesta. Ja vaikkei sitä jään alle voi kuullakaan, uuden alun viestit kaikuvat jo ilmassa.